Saarinen pistää kierrosta uusiksi. Ai ai ai, taas on kyllä aika maukas alataan. Kyllä! Vielä kivessä nyt oikeesti, nyt on äänet, toi jopa kämpiin on päällä. Luotetaan siihen, jäädään säteriin. Saat ylipäänsä 10 sekuntia kroniaakaan saansa päälle. Se on aina mennä lopuksi. Turkissa, miettäis Turkissa, voi ottaa heitä ihmisiä, pelättää pussukseen. Se oli he!